oikeesti. Tää on niin pöntö. Täällä on vittu Mäkkäri 2 ja 7. Voi jäädä käydä. Harri käy siellä joka yö. Täällä on kaikki Niin, 247, sieltä ei, kun en asu se on ihan vittu miinusvalue, kun ei saa eurojuustoja yöllä. Ei saakaan, oli 2 euroa oli. Ei niitä myydä tuolla. Ei myy ollenkaan. Ai juustoja. Niin, ei myyä. Eikö mulla myydä? Kun me Ei oo vetiin yömenossa. ateriota myyvä yöaika. No ois liian hyvä männääri, tiedä. No vittu mä kerran sanoin, mä kävin siinä, sit mä sanoin, että joo, kello oli niinku jotain vittu 5 yli tai 11. Sitten mä sitten joo, että 15 euron juustoa. Sitten mä että joo, ei oo yömenussa. Sitten mä että vittu mä maksan 2 euroa per burger, jos mä teette ne mulle. Sitten mä ei me voida tehdä niistä. Ne vaan tehnyt, mä oon joo, astakaa vittuille vaan ajan pois. Siis miksi vittu ne ei myy? Taisit sanoa, että Albion Online saat 3 metrien giganeekeria, sä tapat ne kaikkialle, että sä saa sen vitun burgereita. Mitä tiskialta Vittu mä tapan teidät kaikki. Mikä tiskialta pari burgeri, please. Punkkiburgeri. Kyllä mä tiedän, että sulla on niitä purilaisia siellä. 15 burgeria. 15 juustoa ihan vittu. Mitä sä luulet, kun painaa 400 malleja? Siis sehän on jo vitun lasten saatana pullaa. Joo, mut se just siinä on liikaa pullaa. Harri, milloin sä vedät siis sen 40 nuggetin? Juuston lisäpihvillä. Siis 40 nuggettia. 40 nuggettia on ihan vitun helppo. Se on, mä oon vetänyt 2 Steamboxia varmaan 3 kertaa. Nyt se on No, hyvä se box. mikä se oli? Ihan helppo. Mä näin, se vittu Rekfuli veti, mikä se oli joku toinen, se veti 4 vittu subwayn. Ollaan Sanna Gamingin siellä. 12 Mitä ne, eikö Tuossa mitä ne on ne juosmaan nurkkaan bulldogs? 30 sirkkelikaa. 30 vittu. Tuomasta munanmitasta vittu. No Pertulle ei oo tullu vielä Vittu murrosia, Anna ei se käy on vittu kiusa. paniikissa. Sätii siellä nurkassa. Eikö teki riippaa sitä vähän Ui lisää? vittu tulee. Tekää vähän lisää sen. Heittäkää siihen vähän tuolla. Heittäkää vaan Anna Gamingista. Tossa Omniko hädässä. Nyt sinne se sirppuli vittu. Treenakkaa se vittu kuntoon. Tulkaa Heti kun pullataan niin heität siihen. Pistä. Tämä ollaan kyllä autista ja ei voi mitään. Noniin, raha. Sinne pötki. Voit ottaa tästä videoa ja laittaa sille, kun me nauretaan täällä. Kiusataan meidän parasta käterää jäätä. Jep, Oho. kiusataan se Pullo. kilvasta. Ja PV klutsaa ja... Sekin. PvE clutch, jep. Tankki Claymore vaan Annako pelastaa. sille ja... Eiku. Nyt menee tää. Jep. Mulla vielä kiusaa. Opettaja Pakko ne jostain repi ne huvit. Niin Resident Slipper dunkku. Heti kun bossi pullataan niin. Ei nyt sitten muuten Oke kävelee tonne ekaamme sisään. Ja me mennään kaikki perässä. Oke vaan kävelee se immunity-paska päälle sisään, me Tänään mennään hetki me ei vielä perässä. cooldownilta vittu. Nyt tää fightti alkaa sillä, että Anna Gaming. Mikä immunite? Siis... Nyt mennään Oken perässä saha vaan. ilman ton mobeini. Niin, vetää sitten dunkun jälkeen. Kun ei oo mobei, niin se sahaa siihen. Tää. Sille vaan jää vittu traumat. Siinä on oikein sama nyt vittu. Eikä tuu meitä. Se on hyvin. Se on meidän. Eikö se oli meidän? Tossa on joku drop. Älä nyt vittu tänne juokse. Säätä. Se sahaista ja oikein Kiitos, mitä mä Jummi. vähän sahailtiin tuon. Eihän noin vitu sahat tee enää mitään. Ei tee. läpi. Ei koska Ne on en ihan vitun feble. leluja. En feble. Vetäkää kun tää bossi Sisko se, kuolee, niin sisko se siihen- vet sen sahan siihen ensdunkussa, niin lähdetään kaikki seuraamaan sitä ja se menee ihan paniikkiin. Se...
Älä laitakaan vielä. Mä otin kyllä Sadopella Tom kohdan vittu.